Jees, eli kaikki on löytänyt paikkansa ja toivotamme tervetulleeksi komean ja uskottavan näköisen joukon kansamme edustajia. Meillä on täällä saatu paikalle Outi Alanko-Kahiluoto Vihreistä ja Tuula Haatainen SDP-edustajana, Sari Raassina kokoomuksesta, Katja Hänninen Vasemmistoliitosta, Sari Tanus Kristillisdemokraateista ja Martti Talia Suomen Keskustasta. Tervetuloa kaikille tasapuolisesti ja kiitos kun otitte näinä kiireisinä sote-päivinä aikaa tälle meidän syöpää koskevalle keskustelulle. Ja mun nimi tosiaan on Esa Suominen ja toimin tässä nyt paneelin puheenjohtajana ja esitän muutamia kysymyksiä ja toivotan niihin niin napakoita puheenvuoroja, että ehditään käsitellä muutama aihe ja toivon mukaan myöskin antaa sitten yleisölle mahdollisuus kysyä tai kommentoida, kun on näin edustava joukko tänne saatu. Sinällään niin ehkä voitaisiin lähteä liikkeelle tästä yleisestä aiheesta, että me ollaan täällä aamupäivä puhuttu syövän hoidon tulevaisuudesta ja tilanteesta ja sitten siitä, että kuinka kaikki tiedämme, että tämä on sairaus, mikä yhä useampia meistä tulee tulevaisuudessa koskemaan joko niin itse potilaina tai omaisina tai muuten, ja sillä on myöskin merkittäviä yhteiskunnallisia kustannusynnä muita vaikutuksia, niin me varmaan ollaan kaikki tästä samaa mieltä, tästä ongelmasta. Mutta kysymys tietenkin teille aina kuuluu se, että mistä me löydämme näitä tarpeellisia resursseja tähän ja onko siinä ehkä nähtävissä jotain poliittisia ristiriitoja tai muita kysymyksiä, mitä pitää miettiä, kun tätä asiaa lähdetään niin tällä kuin seuraavallakin vaalikaudella ratkomaan. Mutta jos vaikka aloitettaisiin tästä semmoisella lyhyellä näkemyksellä ja analyysillä, ja teillä on siinä mikrofoni pöydällä, niin jos se vaikka kiertäisi, ja jos Outi aloittaa, ja mennään siitä sitten ja vaihdellaan vähän järjestystä. Joo, kiitoksia ja huomenta päivää kaikille. Joo, että mistä määrärahoja syöpien hoitoon? No tietysti tässä niin kun se ennaltaehkäisy on kaikkein tärkeintä, koska jos me ajoissa havaitaan syövät, ja päästään niitä hoitamaan, niin silloin vältetään ne kaikkein raskaimmat ja kalliimmat hoidot. Plus sitten tietysti koko tämä kysymys meidän terveys- ja hyvinvointierojen kaventamisesta, että saataisiin koko väestöllä niin kuin mahdollisimman terveelliset elämäntavat. Mutta mä itse tapasin tuossa joitain kuukausia sitten syöpäjärjestöjen edustajia, ja he puhuivat voimakkaasti näistä niin kuin erilaisista seulonnoista, ja siitä, että minkälaisia kustannushyötyjä on saatavissa esimerkiksi suolistosyövän, kohdunkaulan syövän, rintasyövän ja seulonnossa. Ja sitten myöskin siinä, että saataisiin näihin seulontoihin kansallinen ohjaus ja sitten isommat järjestämisvastuualueet. Niin ehkä mä en tyhjennä pajatsoa tässä, vaan ojennan mikrofonin seuraavalle. Niin, kyllä huomenta kaikille. Olen Tuula Haatainen ja olen toiminut pitkään sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtajana, ja täällä on monta sieltä työtoveria. Nyt olen eduskunnan varapuhemies, mutta syöpäasioiden kanssa olen ollut tekemisissä eri rooleissa. Olen ollut terveydenhuollon koulutus lähtökohtana, mutta olen toiminut kansalaisjärjestöissä. Olin Sylvan syöpään sairastuneiden lasten ja perheiden järjestön puheenjohtajana, ja silloin seurasin tätä lasten ja seuraa edelleenkin. Tänään on lasten syöpäpäivä, kansainvälinen lasten syöpäpäivä. Ja tämä osio minusta on niin kuin terveydenhuollon ja hoitojen kannalta kohtuu tai tosi hyvässä jamassa, ja niin kuin syövän hoidot on hyvällä tasolla Suomessa. Mutta se, mikä pistää silmään, kun tilastoja katsoo, niin on tämä alueellinen erilaisuus hoitoon pääsyissä, ja se näkyy sitten ihan kuolleisuustilastoissakin. Eli kyllä tähän ihmisväestöjen tasa-arvoon pitäisi kiinnittää huomiota. Ja silloin tullaan sitten tähän ennakolta toimimiseen, eli seulonnat. Nostan sen myös esiin, että meillä on myös seulonnoissa nyt ongelmia. Osa ihmisistä ei hakeudu niihin, ja siihen pitäisi kiinnittää huomiota, koska silloin kun päästään ajoissa puuttumaan esimerkiksi kohdunkaulan syöpään, niin hoidot on huomattavasti halvempia ja paranemisprosentit on tosi hyvät. Eli tähän täytyy kiinnittää huomiota. Ja sitten siellä ne ikärajat, niin se ei varmasti, se maksaa vähemmän se ikärajan nostaminen
kuin se, että sitten liian myöhäisessä vaiheessa hoidetaan. Eli nämä ikärajat rintasyöpäseulonnoissa ja kohdunkaulasyöpäseulonnoissa, niin niitä pitäisi kyllä rohjata tarkastella. Sitten nämä uudet lääkkeet ja hoitomuodot, niin siellä on kalliita hoitokokonaisuuksia. Että kyllä se liittyy myös hyvin vahvasti tähän lääkepolitiikkaan ja patentteihin ja muuhun. Nostaisin myös tutkimuksen merkityksen esiin, että sinne pitää satsata. Terveystutkimuksen rahoitus pitää saada kestävälle paremmalle uralle. Kiitos. Mä oon Sari Räsänen ja mä olen syöpätauti- ja sairaanhoidon erikoislääkäri ja nyt sitten hypännyt tähän kansanedustajan rooliin. Mä haluaisin pitää luennon tästä asiasta, mutta ehkä mä pitäin nyt kuitenkin muutamaan tärkeimpään teemaan. Mun mielestä molemmat otti edellisessä puheet hyvin esille tämän prevention merkityksen. Mä vielä ottaisin sen yhden tason, eli sen primääripreventioon siellä. Eli esimerkiksi papilloomavirusrokotteet myöskin pojille pitää saada eteenpäin. Meidän pitää tehdä tiukkaa taistelua nikotiinivapaan Suomen puolesta ja alkoholin ja muiden tällaisten syöpäalttiutta lisäävien asioiden osalta, niin on pakko panostaa sinne kohtaan. Samaa mieltä näistä niin kuin seulonta-asioista. Sitten kun mennään siihen varsinaiseen hoito- ja diagnostiikkaprosessiin, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että syöpäpotilaiden diagnostiikka ja hoitovastuu tulee keskittää siten, että meillä on riittävän korkeatasoisia yksikköjä tässä maassa. Ja tämän kokoiselle populaatiolle niitä ei voi olla hirvittävän monta. Sitten on eri asia, kun puhutaan seurannasta, puhutaan niin kuin esimerkiksi hoidon aikaisista kontrolleista ja muista vastaavista. Mutta sen hoidon yhdenmukaisuus ja hoitokäytänteiden samankaltaisuus tässä maassa on mun mielestä sekä laadun että kustannuksen näkökulmasta iso asia. Samaa mieltä tutkimuksesta ja erityisesti kliinisten tutkimusten ja sitten meidän lääkkeiden, uusien lääkevalmisteiden saatavuus tähän meidän järjestelmään, niin pitää myöskin varmistaa ja tähän pitää niitä mekanismeja kehittää entisestään. Mun mielestä meillä on tehty hyvää työtä ja päästään eteenpäin, mutta uusia moderneja lääkkeitä tarvitaan ja siihen tarvitaan hyvää perustutkimusta ja kliinistä tutkimusta. No niin, kiitoksia. Ja tuossa muutaman kysymyksen ehdin jo aikaisemmin tässä yleisölle tehdä, ja täytyy sanoa, että on mukava päästä tähän asiantuntijan viereen, että edustaja Räsänen tosiaan on omalta alaltaan tietoinen kyllä näistä kysymyksistä, mitkä täälläkin on tänään meitä mietityttänyt. Ja tässä voi yhtyä kollegoihin siinä mielessä, että tämä tutkimustyö on tietenkin tärkeää, se resurssointi siihen, ja että siihen on myös aikaa panostaa. Ja myös niin kuin nähdään sen merkitys tulevaisuutta ajatellen. Tietysti ennaltaehkäisevät toimet, niin kuin tässä tulikin esille, nikotiinivapaa Suomi ja terveelliset elämäntavat, riittävä liikunta, lepo myös. Alueelliset erot huolestuttaa tietysti, eli nämä terveyserothan on kasvaneet, että se pitäisi meidän jotenkin pohtia, että miten me saadaan niitä kavennettua, eikä vaan pohtia, vaan myös toimia sen puolesta. Ja seulonnat on tietysti sellainen tapa, jolla mahdollisimman varhain pystytään sitten löytämään sitten nämä syövät ja pystytään sitten myös tietysti sitä ennustettakin sitä kautta sitten parantamaan, että oikea-aikainen hoito tietysti on erittäin, erittäin tärkeää ja se potilaan näkökulma, että potilas saisi sitä oikeaa tietoa ja että hänet kuullaan, että oli aika huolestuttavaa huomata, että aika moni koki, että ei ole saanut riittävästi tietoa eri hoitomuodoista eikä ole riittävästi pystynyt osallistumaan sitten siihen päätöksentekoon hoitomuotoa ja hoidoista päätettäessä. Niin, tervehdys vaan kaikille ja kiitos kutsusta. Mä olin siis Sari Tanus, oli 25 vuotta ollut lääkärinä ja toistakymmentä vuotta sitten naisten tautien synnytysten erikoislääkärinä ja ollut kliinisenä tutkijana muun muassa molemmissa niissä kansainvälisissä firmoissa, jotka toi tätä HPV-rokotetta sitten markkinoille ja sillä tavalla hyvinkin läheltä myös näitä kysymyksiä katsonut. Tässä tuli monia hyviä puheenvuoroja, tietysti se varhainen diagnostiikka ja se ennaltaehkäisy ja näihin liittyen näiden edellisten puheenvuorojen lisäksi nostaisin esiin myös se, että oikeaa tietoa ennaltaehkäisystä. Tietysti tämä
tupakka, nuuska-asia, alkoholiasia, mutta muutoinkin terveellinen ja terveyttä edistävä käyttäytyminen. Ja tähän nostaisin esimerkiksi omalta alalta, kun puhutaan, että kondomi on se suoja kaikkeen, että kun sitä muistaa oikein käyttää, niin sit voi vapaasti elellä. Että kondomihan ei suojaa esimerkiksi papillomavirukselta. Se suojaa muilta viruksilta, bakteereilta, mutta se ei todellakaan ole suoja papillomavirusta vastaan. Et siinä mielessä myös oikean tiedon levittäminen. Mutta näkisin kyllä, että yhteistyö paitsi myös lääketeollisuuden kanssa, tutkimukseen liittyvät asiat, mutta myös muiden järjestöjen kanssa ajatellen potilaan ja myös syöpäpotilaan kokonaisvaltaista hoitoa, niin siihen lääkkeiden vasteeseen ja kuinka potilas jaksaa niin, ja lähiympäristö jaksaa ja mikä vaikutus on työyhteisöön, niin tämä kaikki pitäisi huomioida. Sitten tämä kysymys oli vissiin alun alkaen, että mistä rahoja, resursseja. Niin itse kyllä näen, että arvot ja asenteet hyvin pitkälti määrittävät ja sen lisäksi tietysti tahtotila määrittää, mitä asioita priorisoidaan. Ja kyllä näen, että se terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen, ja tässä yhtenä tärkeänä on tietysti myös syöpään liittyvät asiat, niin sen edistäminen ja hoidon edistäminen pitäisi saada priorisoitua varsin korkealle. Ja näen, että silloin jos näin ajatellaan, eli ne arvot ja asenteet tässä suhteessa, niin silloin nämä asiat laitetaan hyvin korkealle siinä budjetissa ja siinä yhteisessä kukkarossa. Ja kun näin tehdään, niin sitten sieltä erotetaan rahoja ja mietitään myös, mistä saadaan sitten riittävästi rahoja. Tokihan tässä tulee sitten lääkkeiden kalleus ja kaikki tämä asia, mutta niin kuin sanoin, että jos tahtotilaa on ja priorisoidaan riittävän korkealle, niin ratkaisuja varmasti löytyy. No niin, hyvä keskipäivä. Olen Martti Talja, kirurgi, urologi koulutukseltani. Viimeiset 20 vuotta tehnyt sitten pääasiassa muuta kuin sitten kliinistä työtä. Se, että kyllä säästöjä saadaan sillä, että prosessit on hyvin hallussa. Ja siinä on ennaltaehkäisy, siinä on kansalaisten oma havainnointi, omien oireiden seuranta, joka esimerkiksi kolorektaalisyövässä, niin siinä on tutkimuksia, jossa veritestiä lukuun ottamatta, niin se potilaiden oireet on muihin ennusmerkkeihin nähden, niin ei oikeastaan voida löytää parempaa osuvuutta. Saada, mutta että se, että minkälaisilla oireilla kansalaiset tulee, siinä on kansalaisjärjestöillä on ennaltaehkäisyssä ja siinä niin kuin valistamisessa on aivan keskeinen merkitys. Ja sen jälkeen tämä hoitoprosessi, kyllähän syöpä on aina priorisoitu, mutta että meillähän on ongelmana se, että eurooppalaisessa potilastutkimuksessa niin Suomessa tuotetaan kustannustehokkaammin se, mitä terveyspalveluja tuotetaan, mutta että meiltä puuttuu, siis meillä on jonotuksen kulttuuri ja sitten se toinen, joka vaikuttaa tähän, jota käsiteltiin tässä nimenomaan siinä potilaan niin kuin päätöksenteossa, että se toisen mielipiteen kysyminen, että se on järjestetty, systematisoitu tähän järjestelmään, että se meiltä puuttuu, koska monta kertaa nämä on niin askarruttavia asioita, että siinä tarvitaan tämän kaltaista sitten toista vahvistusta ja itse sitten vanhempana kliinikkona, niin aika usein joutui just tähän tilanteeseen, että minut tultiin kysymään, että miten tämän ja tämän asian suhteen. Ja sitten metodisesti, niin meillähän on tällä hetkellä meidän hoitotulokset ovat Euroopan maailman huippuluokkaa ja ne on saavutettu hajautetuilla hoitomenetelmillä. Siis 5 vuotta on ensimmäinen survival oikeastaan niin kuin mittari, jota kannattaa luottaa. Ja se, että uutta teknologiaa tulee niin diagnostiikan osalta, tulee solutason ja näitä mekanismeja, joka vaatii nyt sitten keskittämistä. Mutta tämä on muistettava, että nykyiset hoitotulokset on hajautetulla. Ja se, että siis tutkimuksen osalta, niin mä itse olin mukana urologina. Meillä oli eturauhassa rakkosyövässä kaikki Suomen keskukset niin kuin osallistuvat yhteen tutkimukseen. Eli se yhteistyö saada nopeasti tuloksia, jotta sitten voidaan taas siirtyä seuraavaan steppiin, kun todetaan, että tämä tulokset on hyvät tai huonot. Eli tämä on juuri se suomalainen ja sitten eurooppalainen pohjoismainen yhteistyö lääketutkimuksessa. Ja otan lopuksi vielä lääkekatto, jota pitää madaltaa sitten siinä kuitenkin, jotta sitten itse lähtisin siitä, että meillä olisi niin kuin oma vastuuosuus olisi kaikilla, vaikka 50-100, me voitaisiin lääkekattoa pudottaa hyvin 200 euroa sieltä alaspäin, jolloin se mahdollistaisi useammille sitten tehokkaan lääkehoidon. Kiitoksia. Tässä tuli
paljon näkökulmia ja varmaankin niin kuin tämmöinen yhteinen yhteisymmärrys siitä, että niin kyse on, niin kuin, on asenteita, on arvoja, on rakenteita ja sitten on niin kuin poliittista tahtoa investoida riittävästi. No nyt kun otetaan kuitenkin huomioon, että meillä ei taida olla vielä sotea, kun te olette kaikki täällä, ettekä torilla juhlimassa. Tulossa talossa kohta tänne saattaa selvitä. Joo, niin toi noin. Niin minun vanhat työkaverit tuolta Senaatintorin reunasta valtiovarainministeriöstä käyttivät virkamiespuheenvuoron, jossa numero oli pienempi kuin 4 vuotta sitten, mutta miljardiluokkaa kuitenkin, että minkä verran pitäisi saada itse asiassa tätä taloudellista raamia pienemmäksi. Ja samaan aikaan kuitenkin niin kuin tiedämme, että kliiniset tutkimukset, esimerkiksi valtion tuki niihin on niin kuin vähentynyt ja muuta, niin ehkä Martista aloittaen, että miten edustajat näkee nyt sitten tämän tulevan vaalikauden, esimerkiksi nyt tapahtuu sote-uudistus nyt tässä muodossa tai jossain muussa muodossa, ja niin onko tämmöisistä rakenteellisista uudistuksista odotettavissa jotain hyötyä, iloa myöskin suhteessa tähän syövän nykyistä parempaan hoitoon? Siis tässähän on hyvin paljon keskusteltu niistä asioista, ja kyllä täällä nyt siis terveydenhuoltolaki ja keskittämisasetus ovat tuoneet nyt sitten syövän hoitoakin keskitetty suurempiin yksiköihin, ja minusta siellä ainoa huoli on siinä keskittämisasetuksessa on kolorektaalisyövän osuus, koska tähän elektiiviseen toimintaan, johon syövänhoitokin kuuluu, siihen liittyy myös päivystys. Olemmeko vieneet liikaa sitten keskittäen sitten paksun suolen, peräsuolen syöpää sitten yliopistosairaalatasolla, jolloin sitten keskussairaaloiden kyky hoitaa, arvioida komplikaatioita, hoitaa sitten päivystyksellisesti myös tämän alueen ongelmia, niin heikkeneekö se niin kuin merkittävästi. Se, että uutta lainsäädäntöä sitten kudospankkien ja osalta, niin jossa sitten pystytään uusia markkereita ottamaan sillä tavalla, että voidaan tutkia sitten myös laboratorio-olosuhteissa hoitojen toimivuutta. Se, että terveystietojen toissijainen käsittely on siinä tulee esille nimenomaan tämä tieteellinen tutkimus, mutta myös sitten innovatiiviset niin kuin uudet niin kuin strategiat, ja minusta on äärimmäisen tärkeää, että me voidaan niin kuin avoimesti pohtia ja testata jo olemassa olevalla tiedolla, että jos niin kuin spekulatiivisesti olisimme päässeet parempaan hoitotuloksiin, jos olisimme käyttäneet sitä tai tätä. Ja tuossa Martti nosti oikein hyviä näkökantoja esiin tästä sote-uudistuksesta. Tietysti jos me ajattelemme, että silloin kun sote-uudistuksessa toteutuu sen tavoitteet, eli että meillä on toimivat, ripeät hoitopolut ja painottuu paitsi ennaltaehkäisyyn, niin siihen varhaiseen diagnostiikkaan, niin se kaikki tämähän tuo myös syövän hoidon ja sen ennaltaehkäisyn ja varhaisen diagnostiikan osalta hyvää tullessaan. Sitten tietysti se, että on eri osaamiskeskuksia, niin kuin tässä on tullut jo ensimmäisessä puheenvuorossa esille, niin on tietysti hyvä asia. Kaikkeen tähän tietysti tarvitaan riittävästi resursseja, paitsi euroina, niin riittävästi myös sitten sitä henkilökuntaa, niin hoitajia kuin osaavia lääkäreitä eri tasolla. Ja jos meillä myös sitten tästä henkilökunnasta on vajetta, niin se tietysti suoraan heijastuu myös syövän ja syöpäpotilaiden hoitoon. Kaiken kaikkiaan sitten liittyen uudistusten vaikutukseen myös näihin tutkimusasioihin, niin kyllähän meillä tutkimus euroista on leikattu, ja se on tietysti sellainen asia, mihin meidän pitäisi ymmärtää ja pitäisi panostaa enemmän. Suomessa on kuitenkin kansainvälistikin katsottuna niin sen tasoista tutkimusta, ja ne tutkimukset, joita täällä on toteutettu, niin niitä arvostetaan maailmalla. Eli korkealaatuista tutkimusta ja korkealaatuista tutkimuksen toteuttamista, niin tokihan me emme saisi niin kuin leikata tässä tai olla tätä jarruttamassa, vaan pitää huoli siitä, että meillä on myös riittävä resurssimäärä, riittävät olosuhteet, riittävästi henkilöitä tekemässä korkealaatuista tutkimusta ja osallistumassa myös kansainväliseen tutkimusyhteisöihin, eikä vain osallistumassa tutkimuksiin, vaan näkisin, että on erittäin tärkeää myös huolehtia siitä, että hyvät tutkimustulokset ja hoidot saadaan mahdollisimman nopeasti myös sitten konkreettiseen käyttöön ja potilaiden hyödyksi.
Täytyy heti tuon kollega Talian puheenvuoro tarttua siinä mielessä, että olen ihan samaa mieltä siitä, että on pelko siitä, että kun tämä keskittämisasetus, jolla haettiin 3,5 miljoonan säästöjä erikoissairaanhoidosta, niin ei näytä toteutuvan siis nämä säästötavoitteet, mutta sen sijaan se osaaminen, mitä näissä aluesairaaloissa ja keskussairaaloissa on ollut, niin hupenee, kun sieltä ne toiminnot lakkautuvat, niin kuin leikkaustoiminta ja niin edelleen, niin sitten se huoli on kyllä se että siinä, että miten sitten nämä syöpäpotilaat sitten, jos niitä komplikaatioita tulee, niin saavat sitten nopeasti oikean diagnoosin ja pääsevät sitten tarvittaviin toimenpiteisiin, että tämä keskittäminen liikaa näihin yliopistollisiin sairaaloihin ei välttämättä kyllä ole potilasturvallisuuden näkökulmasta tarkasteltuna mielekästä eikä tarkoituksenmukaista, koska sitä osaamista ei sitten näihin pienempiin sairaaloihin valitettavasti sitten jää, jos ei siellä niitä toimintojakaan ole. Että siinä kyllä jaan tämän yhteisen huolen ja toivon, että sitä voisi tarkastella vielä vaikka seuraavalla hallituskaudella, että ei pääsisi näin tapahtumaan, että hajautettua osaamista kuitenkin tarvitaan, vaikka tarvitsemme myös sitä keskitettyä osaamista, mitä tietenkin parhaimmillaan syöpätutkimus ja syövän hoito on, että jaetaan tietoa, tutkitaan tietoa ja sitten se voi olla sitä keskitettyäkin, mutta se hoito pitää olla lähellä sitten potilasta. Nyt mun täytyy kyllä sanoa, että mä oon eri mieltä, koska nimenomaan kolorektaalisyövässä näyttö on vahva ihan potilaan niin kuin koko survivalin kaikissa stageissa oleva primääritilanne. Mitä suurempi toistomäärä tiimillä on, sitä suurempi todennäköisyys potilaalla on parantua taudistaan. Ja tässä kohdassa tulee vastakkain. Mä myönnän tämän kaiken, mitä te sanotte tästä, että me tarvitaan myöskin osaajia siellä kentällä erityyppisissä sairaaloissa. Mutta me ei hirveästi olla, niin kuin, ei poliitikkoina eikä kollegoina myöskään tätä asiaa rummutettu johtuen siitä, että ihmiset ei kokisi ahdistusta siitä, että hei nyt, jos et leikataan jossakin paikassa X, vaikka siellä Päijät-Hämeessä, mistä toi Martti on. Et saako he nyt varmasti sen niin kuin parhaan mahdollisen hoidon tässä, että onko tämä kirurgi ja tämä tiimi nyt niin kuin oikeasti tarpeeksi hyvä just mulle. Mutta yhtä kaikki meidän pitää myöskin luottaa siihen tieteelliseen tietoon niitä päätöksiä tehdessämme, kun me tehdään tiettyjä valintoja, vaikka ne olisi esimerkiksi aluepoliittisesti kipeitä. Ja tämä on tavallaan sitä, että mä en missään nimessä haluaisi tyhjentää Suomea erityisosaamisesta, mutta niissä kohdissa, missä meillä on tieteellinen näyttö, meidän pitää uskaltaa tehdä niitä ratkaisuja, joissa se hoito ihan aidosti keskitetään. Lisäksi meillä on myöskin tosi paljon semmoisia harvinaisia syöpiä, joissa Suomi jo itsessään on toimialana todella pieni. Ja sitä meillä ei ole edes taloudellista eikä henkilöstöresurssia siihen, että esimerkiksi meillä olisi useampia yliopistosairaaloitakaan hoitamaan tiettyjä sairauksia. Aikuisten luusyöpät on tällainen kokonaisuus, jossa on tärkeää keskittää nämä toiminnat mun mielestä Helsinkiin, vaikka meidän Kuopiosta onkin. Ja mä vielä puhuisin tästä resurssista, mullakin on ne kaveri siellä VM:stä, sieltä me tunnetaan, niin kyllähän se niin on, että ei tämän kansantalouden rahat ole rajattomat. Ja silloin meidän pitää löytää se vaikuttavuus mahdollisimman paljon sieltä, mistä sitä on löydettävissä, jotta se terveydenhuollon kokonaiskustannus pysyy aisoissa. Ja silloin siellä tulee nämä elementit, mahdollisimman tehokas, nopea hoitoon pääsy siellä primäärivaiheessa, varhaisella tasolla, matalalla kynnyksellä, eli perusterveydenhuollossa. Ja sitten se nopea ohjautuminen prosessissa erikoispalveluihin, mutta myöskin sen hoitovastuun palautuminen takaisin sinne perustasolle siinä kohdassa, kun se on mahdollista. Niitä keinoja siellä on, mutta me ei olla vielä kaikkiin saatu käyttöön. Ja tuleepa meille minkä näköinen sote tahansa, niin jos me ei onnistuta siinä perustason vahvistamisessa, niin sitten tämä kustannuskehitys meiltä häviää käsistä. Tässä nyt kolme lääkäriä ja ainakin kolme lääkäriä on keskustellut. Itse olen ensimmäiseltä koulutukseltani sairaanhoitaja ja sitten opiskellut Helsingin yliopistosta valtiotieteellisestä tiedekunnasta sosiaalipolitiikoksi ja pääaineena terveyspolitiikkaa ja syventynyt näihin, että tämä keskustelu tämän VM:n kanssa on kyllä ministerinä ollut keskustelemassa siellä vääntämässä sitä. Ja Raasina sanoi sen sanan, jota minä
siellä niin kuin jankutin jatkuvasti, että se mitä tehdään, niin pitää miettiä, että kuinka vaikuttavaa se on, ja siihen pitää uskaltaa satsata, jos se on vaikuttavaa. Ja silloin me puhutaan niin sosiaalipuolella kuin terveydenhuollon puolella siihen, että estetään näiden sairauksien syntymistä ja sitten myös hidastetaan niiden vaivojen kehittymistä. Mutta sitten mä oon sata varmasti samaa mieltä, että tämän erityistason pitää olla kunnossa, sen pitää olla briljantti. Tällä hetkellä se on hyvässä kuosissa, mutta se mistä tässä nyt tässä pitkässä ja laajassa Suomen maassa, joka ikääntyy, niin me keskustelemme, että miten me keskitämme, mitä me keskitämme ja miten se osaaminen varmistetaan. Mä etsisin kyllä nyt tästä Talja ja Rassinan välistä semmoista niin kuin kultaista keskitietä, että Rassina puhui hyvin siitä, että miten siellä missä vaaditaan todella vaativaa erityisosaamista, ja kun niitä osaajia on meillä vähän. Mun molemmat vanhemmat on kuollut syöpään. Ja mä tiedän, mikä se ahdistus on, että saako parhaan mahdollisen hoidon. Ja mä oon valmis kuljettamaan vaikka 300 kilometriä, jos mä tiedän, että siellä on se paras syöpäosaamiskeskus, siellä leikataan. Ja sitten se jatkohoito on myös hyvissä käsissä. Ja nyt edellinen hallitus, nyt ei olla tässä oppositiohallitusasetelmissa, edellinen hallitus käynnisti syöpäkeskushankkeen selvityksen, työryhmä tehtiin siellä Huovisen aikana vissiin se valmistui, ja tämä hallitus hyvin jatkoi sitä, ja nyt se on, ja se laitettiin silloin jo kehyksiin, ja nyt on kehyksissä rahaa tämän vuoden alusta tämän syöpäkeskusjärjestelmän luomiseksi. Ja tällaista mä kaipaan Suomeen, että nyt niin kuin asiantuntijatkin löytää tämän niin kuin ymmärryksen siitä, että mitä keskitämme ja miten, ja myös sen, että nämä verkostot sitten toimii. Kun sanotaan, että sitä ohjataan jostain HUSista, niin sitten heti kavahtaa tavalliset ihmiset, että viedäänkö kaikki, köyrätäänkö HUSiin. Ei, sehän on, siellä on 5 keskusta, ne toimii verkostona ja se asiantuntemus pitää olla laajaa. Mutta kyllä se on sitten lääkäreiden koulutuksessa myös, että ymmärretään siellä aikaisessa vaiheessa ne oireet ja myös osataan jatkohoitaa. Meillä väki ikääntyy, nämä luvut on ihan hurjia. Ja syöpä tulee lisääntymään myös, muistisairaudet ja syöpä. Ja tämä on iso asia. Sen pitää olla laadukas, hyvä hoito, mutta sitten sinne lähelle myös sitä osaamista. Et koulutukseen satsaisin, että on osaavia lääkäreitä, jotka hallitsee syöpien hoitoa. Joo, kiitoksia. No, mä oon sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen ja taustaltani humanisti, mikä tähän todettakoon, että ei ole lääkäri eikä hoitaja taustaa. Mutta kun oon tavannut syöpäjärjestöjen asiantuntijoita valiokunnassa 12 vuotta istunut näiden asioiden äärellä, niin olen oppinut sen, että Suomesta puuttuu tämmöinen valtakunnallinen ohjaus näissä syöpäseulonnoissa. Ja me vihreät kannatetaan sitä, mitä syöpäjärjestötkin kannattaa, että tulisi isommat järjestämisvastuualueet ylipäätänsä Suomeen näille seulonnoille, niiden seuraamiselle. Ja sitten myöskin se, mitä EU on suosittanut, että jos olisi valtakunnallinen ohjaus syöpäseulonnoissa ja sitten nämä seulannat olisi keskitetty isommille alueille, niin se mahdollistaisi sen, että voitaisiin paremmin kerätä alueellisesti ensinnäkin tietoa hoitojen vaikuttavuudesta ja sitten näistä erilaisista sairauksista, mutta et myöskin sit tehokkaammin valtakunnallisesti sitten niin kuin ohjata sitä, että kansalaiset olisi yhdenvertaisessa asemassa riippumatta siitä, että missä päin Suomea asuvat. Et mehän tiedetään, että jos katsoo niin kuin terveys- ja hyvinvointieroja Suomessa, niin kaikkein isoin ongelma on just itse asiassa se, että meillä niin kuin alueelliset erot kasvaa. Ja sen vuoksi me vihreät kyllä kannatetaan sitä, että nimenomaan mennään tämmöisiin isompiin sote-alueisiin. On sen nimi sitten maakunta tulevaisuudessa tai mikä hyvänsä itse haluaa, hallintoalue tai sote-alue, mutta tarvitaan tämmöiset isommat alueet. Että se on keino säästää meidän määrärahoja tulevaisuudessa. Mutta sitten vielä niin, miten tämä sote, kun Esa kysyi, että tarjoaako tämä sote-maku-uudistus nyt jotain erityisiä niin kuin välineitä sit siihen, että säästetään niitä määrärahoja. Niin yksi, mistä ollaan, ainakin minä ja Sari valiokunnassa, niin kannettu huolta, on ollut tämä niin kuin yliopistosairaaloiden määrärahat. Että ne turvattaisiin tässä lakiesityksessä, jotta niissä yliopistosairaaloissa pystyttäisiin edelleen tulevaisuudessa tekemään
tutkimusta, joka hyödyttää sit myöskin meidän niin kuin syövän hoitoa. Et se on yksi hyvin olennainen asia. Ja sitten tietysti se, että ei ainoastaan se ole olennaista, että ikään kuin keskitetään siellä, missä hyötyä on saatavissa, mutta myöskin se, että ei sitten ikään kuin hukata resursseja niin kuin siihen, että jos palveluverkosta tulee liian pirstaleinen, se on asia, johon me ollaan kiinnitetty valiokunnan lausunnoissa huomiota tähän mennessä, että kun tulee paljon uusia toimijoita, yksityisiä toimijoita ja niin edelleen sinne kentälle, niin pitää olla hyvin varovainen siinä ja kirjoittaa laki sillä tavalla, että julkiset laadukkaat yliopistosairaalat esimerkiksi ei joudu kilpailemaan sit niinku yksityisten toimijoiden kanssa niinku epätarkoituksenmukaisella tavalla. Mutta tämä menee sitten niihin niinku sote-detaljeihin, joihin ehkä tarpeen tässä mennä. Kiitos. Martti kommentoi ja haluaako joku muu kommentoida vielä kierroksen tulosta? Kaikki kommentoivat lyhyesti ja sitten otetaan yleisöstä, jos on tässä vaiheessa yleisökysymyksiä. Otetaan sitten yleisö ja sitten minä jatkan taas. Joo, kiitos tästä mahdollisuudesta. Siis nyt me ollaan paneelissa ja silloin pitää vähän niin kuin provokatorisesti esittää kysymyksiä. Ja Sarin kanssa on ihan täysin samaa mieltä, että mä etsin nyt semmoisen niin kuin syövän, joka on siinä ja siinä rajalla, jota kannattaako keskittää vai ei, koska siihen liittyy juuri näitä asioita. Mutta että siis syövän hoito pitää säilyttää julkisella sektorilla. Se, että sitten niin kuin spesifiä hoitoja voidaan sitten, Suomessa on yksi organisaatio, joka tuottaa niitä, mutta että se, että miten se nivelletään sen hoitotulokset sitten tähän kokonaisuuteen, se on äärimmäisen herkkä asia, koska nyt sitten, niin kuin totesin, päivystys ja sitten vaativa hoito, ne kulkevat käsi kädessä. Ja Suomessa on niin vähän resursseja käytettävissä, että jos tämä karkaa yksityisen sektorille tuottaminen, niin silloin julkisella ei enää löydy päivystäjiä, joka on se julkisen. Siis se on meidän sosiaalivakuutusjärjestelmämme ydin. Me saadaan hoitoa joka paikassa siihen välittömästi. Ja sitä tuottavat sitten ne kuin eri tasoiset sairaalat ja nimenomaan julkisella puolella. Mutta se, että meillähän on syöpärekisteritiedot. Aivan niin kuin maailmanlaajuisesti, niin kerätään todella kattavasti ne hoitotulokset. Ja kun itse olen nyt sitten sairaalanjohtajana sitten katson niitä tuloksia, miten oma sairaala pärjää, ei siellä kovin suuria eroja ole. Alueellisesti katsoo eri aluesairaalat. Ja se, että nyt ajallisesti, mä muistan, kun Reijo Haapiainen väitteli 81 urologiasta ja eturahassyövästä, niin tulokset oli 60-70-luvulta, niin 65-vuotias survival oli 63% muistaakseni. Ja tällä hetkellä survival on yli 90, noin 92-5-vuotias elossaololuku. Eli diagnosoidaan varhemmin ja hoidot ovat kehittyneet aivan valtavasti. Silloin ei ollut muuta kuin kastraatio, oli se kirurginen ja sitten oli tämmöinen estrogeenihoito ja sitten oli estrogeenin ja sytostaatin kombinaatiohoito käytettävissä. Mutta että se on niin kuin ajassa liikkuva ja meidän itse asiassa se hyviä kommentteja siitä, että niin kuin yliopistosairaalat vetävät, se on syöpäkeskusjärjestelmä, joka vetää siitä, mutta esimerkiksi Päijät-Hämeessä me rakennettiin syövänhoidon yksikkö satelliittiyksikkönä Tampereen kanssa, jolloin se sama strategia, joka on yliopistosairaalassa. Tätä Norjasta otettiin tämä malli siinä. Eli toteutetaan sama strategia, joka on yliopistosairaalajohtoisesti, maajohtoisesti niin kuin toteutettu, mietitty, ja itse asiassa sieltä saadaan apua sinne yliopistosairaalasta, mutta että silloin säästetään potilaiden matkustuskustannukset. Tulevat maakunnat huolehtivat myös matkustuskustannukset. Tämä on se toinen puoli siinä, että mikä sitten esimerkiksi paljon kontrolleja ynnä muuta, niin siinä täytyy olla myös perusterveydenhuolto mukana sitten, koska tämä toimii porrasteisesti. Kiitos juuri sieltä Tampereen yliopistollisesta valmistuneena ja siellä työtä tehneenä, niin tämä yhteistyö minusta toimii aivan mainiosti tältä osin. Mitä olisin halunnut kommentoida vähän ehkä, tässä tuli esille, että näihin seulonnat ei tietyllä tavalla tai niihin ohjaaminen tai miten tässä nyt kommentoitiin, ei pelittäisi oikein kunnolla, niin ajattelen kyllä, että kaiken kaikkiaan meillä on varsin hyviä seulontoja. Mutta ehkä siinä pitäisi miettiä, että millä tavalla saadaan niiden merkitystä vielä paremmin
kansalaisten tietoisuuteen. Ja sitten jos saadaan potilaat, kansalaiset seulontoihin, niin ehkä siihen yhteyteen voisi miettiä, että voisiko sitä tilannetta hyödyntää paremmin. Sanon esimerkiksi nämä mammografiaseulonnat. En nyt muista tarkkaan, sinne muutama kysymys kysytään, kun mammografiaseulontaan menee. Ja molemmilla kerralla, kun itse olen käynyt, niin olen jättänyt palautetta, että eikö tässä voisi olla kysymys myös, muistaakseni siellä kysytään tupakoinnista ja kysytäänkö alkoholista. Mutta kolmantena esimerkiksi painon nousu. Meillä naisilla tahtoo iän myötä se paino nousta ja se on kuitenkin iso riskitekijä. Eli tavallaan siinä samalla, kun odottaa kuvausaikaa ja pari vuotta sitten merkkas tuon ja nyt ollaan tässä, niin myös tämmöistä niin kuin tilannetta hyödyntäen, että voisi tuoda enemmän tietoa, tavallaan merkitystä eri asioista, mitkä vaikuttavat siihen terveyteen ja ehkä nostavat myös sitä syöpäriskiä, niin siinä mielessä niin miettiä keinoja, millä tavalla ihmiset saataisiin paremmin osallistumaan niihin erinomaisiin seulontoihin, koska sehän se ongelma on, että tulee kutsu, mutta kuinka moni lähtee ja hyödyntää sitä, että tätä mielestäni pitäisi miettiä vielä enemmän. Joo, lähinnä pyysin kommenttipuheenvuoron tähän, että kun edustaja Rassina totesi, että on eri mieltä siitä, että pitää keskittää, niin minäkin olen kyllä sitä mieltä, että tietyt syövät pitää keskittää hoito. Ja juuri tämä kansallinen syöpäkeskus niin on varmasti todella hyvä asia ja on tärkeää, että sitä tietoa on kohdennetusti ja keskitetysti saatavilla kaikille toimijoille. Ja nämä toimijat tosiaan niitä yliopistollisia sairaaloita sitten, että ihan Raahessakaan ei eikä meidän alueella niin kuin syöpiä hoidettu näissä keskussairaaloissa, mutta sitten kun jos ajatellaan, että on keskitetty sinne Ouluun, niin kuitenkin maakunnistahan ne ihmiset sitten kuitenkin potilaat tulee, niin että heille ei sitten koituisi siitä, kun jos tulee jotakin komplikaatiota, kuume nousee ja muita, ja kuntoutus sitten vielä siihen päälle, kuntoutuspalvelut, että ne olisi kuitenkin sillä tavalla lähellä, että ei tarvitsisi kuitenkaan lähteä sitä 300 kilometriä sitten niin kuin sen takia ajamaan, mutta totta kai on ihan samaa mieltä, että jos omainen sairastuu, niin kyllähän sitä vaikka lähtee johonkin toiseen maahankin hakemaan sitä hoitoa, jos siellä on sellaiset hoitomenetelmät käytössä, mitä Suomessa ei ole saatavilla, että sitähän tekee kaikkeensa, että se on ihan varma näin, mutta tavallaan semmoista järkeilyä tässä yritin ajatella, että ei ole välttämättä se keskittäminen kaikkien toimintojen osalta potilaan eikä myöskään kansakunnan eikä yhteiskunnan etu. Minulla on kolme pientä asiaa, jotka haluan kommentoida. Yksi on se, että seulonta ei riitä, jos meillä ei ole resursseja sen seulonnan jälkeen tehdä mahdollisimman nopeaa diagnostiikkaa sen seulonnan pohjalta. Ja tämä on monen seulonnan osalta esimerkiksi koulun puolella se ongelma, että me ei saada sitä prosessia joustavammaksi. Ja sitä resurssia esimerkiksi kolonoskopioihin ei ole. Ja tämä pitää varmistaa, että jos me jotain seulotaan, niin silloin meidän pitää olla se hoitoketju niin kuin oikeasti kohdallaan. Ja myöskin se, että se ihmisten halukkuus siihen seulontaan, niin me ei myöskään ei pidä tehdä siitä sillä tavalla niin kuin ahdistavaa, että ihminen joutuu hirvittävän kyselyrumpan kohteeksi siinä asiassa, joka saattaa myöskin joillekin ihmisille olla niin ahdistava tekijä, että hän sitten jättää tulematta myöskin sen takia. Eli tässä on aika semmoinen niin kuin fine line tässä, että mitä me voidaan niin kuin implementoida tämmöiseen seulontaprosessiin. Sitten mä nostan tämän rahoituskysymyksen täältä. Mä oon todella huolissani, niin kuin Outi Alanko-Kahiluoto tuossa sanoi, niin siitä, että kuinka meidän tutkimusrahoituksen kehitys on. Me saatiin nyt kuluvan vuoden budjettiin 6 miljoonaa lisää tälle puolelle ja vielä nostettiin valtionvarojen tuolla kunta- ja terveysjaoksessa niin 2,8 miljoonaa sen lisää, mutta se on vasta hyvä alku. Eli kyllä sinne pitäisi saada rahoitusta ja mä kannan huolta siitä, että kunnat on osallistunut paljon terveydenhuollon tutkimuksen rahoitukseen kuntalaskutuksen kautta. Ja nyt sitten, kun meille syntyy maakunnat tai sote-alueet tai miksi niitä sitten nimitetäänkään jatkossa, niin on tärkeää, että se tutkimusrahoituksen osuus tulee läpinäkyväksi siinä budjetoinnissa. Ja se on mun mielestä tutkijoiden etu ja se on ihmisten etu. Ja vielä yksi pointti. Kokoomus ei kannata yksityisen mukaanottamista erikoissairaanhoidon toimintoihin. Muuta kuin niissä asioissa, että jostain syystä esimerkiksi niin sanotussa pulkkileikkaustoiminnassa, jos tämä termi voi perhepiirissä käyttää, esimerkiksi kaihikirurgia tai tietty lonkka, nivelkirurgia, niin vaatii. Mutta siinä sen päätöksenteon täytyy pysyä sillä
järjestäjällä, organisaatiolla, ja se ei voi olla valinnanvapauden piirissä. Tartun tähän viimeisimpään nyt Raasina esiottamaan kysymykseen. Ei tässä ole pitkä aika, kun hallituksen esityksessä nimenomaan oli ottaa myös erikoissairaanhoito mukaan tähän valinnanvapauteen. Siitä nousi hirveä älämölö tuolla salissa, jota kansalaiset sitten kuuntelee, ja sitten se rajattiin sieltä pois. Ja se oli hyvä asia, että se rajattiin, koska mä oon sama siitä niin kuin aivan sata varma, että jos erikoissairaanhoito pilkotaan tai se päästetään markkinoille, niin meille syntyy tänne yksityiset sairaalat entistä enemmän, yksityiset toimijat, jotka imasee osaajat, ja sen jälkeen romahtaa päivystys meidän jo nyt herkässä rahoituksellisessa tilanteessa olevissa yliopistollisissa sairaaloissa. Eli tämä maasto pitää rauhallisena. Sitten tuo tutkimusrahoitukseen, se on tosiaan mennyt kuin lehmähäntä alaspäin. Se oli vielä 60 miljoonaa tuossa 2000-luvun alkupuolella, kun olin opetusministerinä ja sitten sosiaali- ja terveysministerinä. Ei se mun ansiosta ollut silloin, vaan hallitukset huolehti siitä. Mutta sen jälkeen se on kyllä saanut niin kuin koko ajan mennä, oli mitkä tahansa ollut vallassa, niin alaspäin. Ja nyt se oli 21 miljoonaa se esitys, joka tuli hallitukselta. Se nostettiin sitten sinne 27 vai 28 miljoonaan. Että se pitäisi saada nyt vakaalle, nostaa ja saada vakaalle uralle, koska ei tämä tutkimus, nämä tutkijat täällä pysy eikä pysty tekemään, jos ne on koko ajan epävarmuuden tilassa. Et se pitää ihan yksinkertaisesti saada kuntoon. Sitten tähän rajallisista resursseista, näinhän se on, että ei meillä nyt tämä raha niinku ihan puussa kasva, ja sen takia mä kannan huolta tästä sote-uudistuksen kokonaisuudesta, koska kaikki taloustutkijat ovat sanoneet ja arvioineet, että se tulee maksamaan ja maltaita, ja sitten se kuitenkin niinku vaikuttavuudelta ei lopputulos ole se, mitä tavoiteltiin. Ruotsissa on kustannukset nousseet, silti siellä on jonot pitkät, sieltä hakeudutaan hoitoihin tänne Suomeenkin, eli se on niin kuin maasto, jota ei ole koskaan vielä nähty tässä mittakaavassa tapahtuvan, tämä markkinoille vieminen, jota nyt suunnitellaan, koska se koskee sosiaali- ja terveyspalveluita, niin se on hyvin ennakoimatonta. Ja sen takia tämmöisiä siirtoja, jos halutaan markkinoita avata, pitäisi tehdä aika rajallisesti ja kokeilen, eikä kerta rysäyksillä. Joo, kiitoksia. Mä oon Tuulan kanssa samaa mieltä siitä, että kyllähän tuo erikoissairaanhoitokysymys on ollut siis keskustelussa nyt pidempään, ja kyllä omakin käsitykseni on ollut se, että kokoomuksella on ollut halua laajentaa sitä valinnanvapautta sille puolelle. Mutta itse olen kyllä huolestunut tosiaankin näistä niin kuin yliopistosairaaloiden tutkimusresursseista, että useat asiantuntijatahot on ollut hyvin huolestuneita siitä, että nimenomaan tämä hallituksen sote-esitys on siltä osin liian löysästi kirjoitettu, että on pelko, että ne määrärahat ei tule pysymään näillä yliopistosairaaloilla. Että toivon, että kun tässä nyt on muutamia viikkoja vielä tällä vaalikaudella jäljellä, niin josko se olisi yksi näitä asioita, joka voitaisiin ratkaista. Sitten näistä seulonnoista vielä, niin se on tietenkin totta, että löperösti ei pidä seulontoja lisätä, ja en usko, että kukaan on sellaista ehdottamassa. Kaikki tietää, että seulonnoilla on joku hintalappu, mutta jos nyt puhutaan vaikuttavuudesta, niin varmaan kaikki tietää myöskin sen, että kun seulotaan ja jos kohdistetaan ne seulonnat sinne, missä se syöpäriski sairastuvuus on suurin, niin silloin saadaan myöskin kaikkein suurimmat kustannushyödyt. Eli tietenkin pitää niin kuin pohjata sit niin kuin nämä seulontojen laajentamiset tutkimustietoon, eli sinne, missä on kaikkein järkevintä lisätä seulontoja, koska tiedetään, että mitä aikaisemmin seulotaan tai jos löydetään seulonnan kautta niin kuin varhainen syöpäaste, niin sen henkilön kohdalla ne erikoissairaanhoidon kustannukset on huomattavasti pienemmät kuin sen toisen henkilön kohdalla, jonka syöpä hoidetaan ja löydetään myöhemmässä vaiheessa. Ja sitten näistä hintalapuista, niin suolistosyövän seulominen maksaa 10 euroa per henkilö. Ja sitten taas kohdunkaula ja rintasyöpän seulominen maksaa 30 euroa per henkilö. Että jos verrataan sitten siihen, että kuinka suuri hintalappu sillä on, että saadaan, jouduttaisiin ikään kuin hoitamaan nämä henkilöt, jotka sitten saadaan seulannon kautta kiinni, niin se on tietenkin
selvää, että se on yhteiskunnalle kalliimpaa. Ja sitten mun mielestä tässä on kyse myöskin tavallaan siitä, että meidän täytyy päivittää meidän lainsäädäntöön, kun väestö elää pidempään kuin aikaisemmin. Että on mielekästä niin kuin tarkastella sitä, että kuinka pitkä se ihmisen elinajan ajan odote on ja myöntää, että nämä meidän niin kuin ikärajat on jäänyt tietyissä syövissä, niin ne on jäänyt varmaan jälkeen siitä, että kuinka pitkään ihmiset elää ja tietysti toivotaan, että ihmiset elää ja se elämä on laadukasta loppuun saakka. Kiitos. Sari saa vastata vielä niin poliittiseen provokaatioon ja sillä aikaa mä otan täältä niin yleisökommentteja, aloitetaan tästä sitten tonne. Mä kerron teille politiikan viidennen pääsäännön ja se on se, että kun toistat tarpeeksi jotain asiaa, niin alat itsekin uskoa siihen, että se on totta. Hei vaan, kiitos. Jenni Tamminen Suomen suolistosyöpäyhdistyksestä. Ensin mä haluan tarkentaa, että se suolistosyövän seulonen 10 euro hintalappu, niin se koskee varmaan sitä ulosteen veritestiä, joka kertoo sen, onko ulosteessa verta. Se ei kerro sitä, onko sulla suolistosyöpä. Siihen tarvii sen kolonoskopian. Saanko kommentoida tämän saman tien syöpäjärjestöjen paperissa? Sanotaan, että seulonta on edullista. Hinta kutsuttua kohden on runsaat 10 euroa. Ja teidän kannattaa varmaan sitten keskuudessanne tarkentaa tätä materiaalia. Kiitos, mä vien ton eteenpäin. Ja mä itse siis olen hirveän innoissaan, että me saadaan suolistosyöpäseulonnat Suomeen. EUkin niitä suosittaa ja se on ollut tuolla kansainvälisissä yhteisöissä. Sitä aina vähän nolo sanoi, että ei meillä ole. Ja nyt saadaan. Mutta ihan mielenkiinnosta, niin suolistosyöpäseulontahan alkaa 60 ikävuodesta eteenpäin. Meidän yhdistykseen yhteyttä ottaneet suolistosyöpäpotilaat, kun edellinen oli 35, sitten oli 41, sama ikä mun kanssa, 55, 38, 56. Eli tässä niin kun suolistosyöpäseulonta on hirveän hyvä asia, mutta ei me saada niitä kaikkia kiinni. Ja ne, mitä me ei saada kiinni, on ne, jotka tulee oikeasti kalliiksi. Eli ne on niitä, joilla on paljon vielä työvuosia jäljellä. Ja valitettavasti ne on usein tosi aggressiivisia syöpiä, mitä hoidetaan sitten uudella kalliilla lääkkeellä. Ja tässä tullaan just siihen, mitä oli ihana kuulla, että toivotaan, että järjestöt lisää sitä ihmisten tietoisuutta. Mutta tässä Newsflash suolistosyöpäyhdistyksessä on mun lisäksi töissä yksi ihminen. Onneksi meillä on vaikutusvaltainen kattojärjestö, mutta suolistosyöpä ei ole semmoinen hirveän mediaseksikas syöpä. Kaikki puhuu paskaa, mutta kukaan ei halua puhua paskasta tai suolen toiminnasta. Et se on semmoinen, niin kun me tehdään hirveästi töitä sen eteen, mutta tosissaan niin tällä hetkellä meidän yhdistyksessä on töissä 2 ihmistä. Ja siihen haluan kommentoida, niin kuin Sari sanoi, että perusterveydenhuolto pitää saada kuntoon, koska se on se, minne nämä ihmiset, jotka ei ole seulonnan piirissä, hakeutuu. Ja siellä pitää olla myös osaaminen ja mahdollisuus ohjata kolonoskopiaan myös ne, joita ei seulota. Kiitos. Jos otetaan pari yleisöpuheenvuoroa ja sitten kommenttikierros. Mä oon Aimo Strömberg ja näin syöpäpotilaana, niin jos ajattelen tulevia vaaleja, niin teidän puheenvuoroista mä voisin heittää arvalla ja katsoa, että ketä mä nyt äänestän tässä näin. Niin samansuuntaisia kuitenkin teidän kaikkien puheenvuorot tässä on. Sinänsä meille hyvin mielenkiintoinen, hyvin positiivisia puheenvuoroja ja niin poispäin. Mutta mä menen ihan toisenlaiseen rahoitusasiaan ja potilaan hoitoasiaan, nimittäin lääkerahoituksiin. Mun mielestä on järjetöntä, että meillä on erikseen on tämä 2-kanavan järjestelmä lääkerahoituksen niin, että sairaalat rahoittaa toisella tavalla kuin Kela rahoittaa. Tämä johtaa siihen, erityisesti nyt kun meillä on kalliita lääkkeitä tulossa, niin tämä johtaa siihen, että kun potilaalle on löydetty hoito, jossa on hyvä lääkitys olemassa, hän joutuu jonkun muun syyn takia sairaalaan. Hän ei voi viedä tätä omaa lääkettänsä, mikä on yhdessä hoidossa löydetty, niin ei voi ottaa sitä sairaalaan, koska sairaalan on sitten haettava jostakin muualta se lääke. Ja nyt jos ajatellaan mä oon itse HUSin alueelta, olen käytännössä kokenut tämän tilanteen. Ja HUSissa tietysti on sairaala apteekkeja sillä tavalla, että täältä kyllä löytyy sille lääkettä, mutta kun mennään johonkin tuonne
pienemmälle paikkakunnalle, niin sieltä sairaalasta ei välttämättä sitä heti löydykään sitä lääkettä. Sairaala joutuu mahdollisesti tilaamaan, se on niin harvinainen lääke, että siellä sairaalassa ei niitä ole, se joutuu sen tilaamaan. Joten tämä pitäisi ehdottomasti muuttaa. Tämä pikkusen laajemmin koskee myöskin tuota Kelan rahoituksia kokonaisuudessaan. Otan edelleen esimerkin omasta elämästäni, mutta se ei koske pelkästään minua. Mä oon ollut lääkkeettömänä 4 vuotta nyt. Oon ollut eurooppalaisessa lääkekokeilussa ja edelleen oon pysynyt lääkkeettömänä. Se, kun mä oon keskustellut toisten hematologisten potilaiden kanssa, jotka on miettinyt tätä lääkkeettömyyttä, niin heidän palautteensa on aika paljon semmoinen, että sairaalassa ei haluta mennä siihen, koska nämä seuranta vaatii tietysti silloin huomattavasti tiiviimmin sitä. Ja silloin kustannukset menee sinne sairaalalle, kun lääkehoidossa kustannukset tulee sieltä Kelalta. Ja tämä pitäisi myöskin muuttaa, että kustannusjärjestelmä pitäisi uusia kokonaisuudessaan sillä tavalla, että meillä on yksi kokonaisuus, mistä nämä rahat löytyy. Kiitoksia. Jos vaikka tässä kohtaa otetaan ja aloitetaan Sarista. Kiitos. Kysymys osuu kyllä naulan kantaan. Tämä järjestelmä ei ole tasapuolinen eri diagnoosien välillä eikä eri ihmisten välillä. Mä tiedän, että siihen on haettu erilaisia ratkaisuja ja kyllä mä itse muistan kliinisestä työstä sen, että mä oon esimerkiksi potilaan osalta tehnyt sen, että olen siirtänyt momentilta toiselle kustannuksia siten, että potilaan oli mahdollista taloudellisesti saada lääkitys sen takia, että se annettiin sairaalassa sen sijaan, että hän olisi ottanut sen apteekista, mutta kokonaiskustannusten kannalta se ei yhteiskunnalle ollut paras mahdollinen, koska kuljetuskustannukset veivät varmasti sen ison osan siitä asiasta. Ja näistä tämmöisistä niin kuin hölmöläisen peiton tekokuvioista meidän pitää päästä eroon. Mutta tämä ongelma on vielä syvempi itse asiassa kuin mihin puhut. Ja siihen liittyy esimerkiksi lääkekorvausjärjestelmä ja uusien lääkkeiden tuleminen markkinoille. Eli kuinka nopeasti me saadaan korvaukset niistäkin lääkkeistä, jotka on tukilääkkeitä vaikeiden sairauksien hoidossa. Ja kenellä on sitten mahdollisuus hankkia niitä silloin, jos niillä ei ole peruskorvattavuutta esimerkiksi. Tämä vaatisi remontin, mutta tämä on... Ei tämä nyt ihan sote-uudistuksen kokoinen ongelma on, mutta kyllä tässä niin paljon niitä niin kuin näkökulmia ja kohtia, mitkä huomioon pitäisi ottaa, että emme ole minkään ihan helpon edessä. Kiitos. Vaikka Katjan suuntaan kaikki taisi pyytää pienet puheenvuorot. Joo, yritän olla niin mahdollisimman nopea, kun meillä aika loppuu ja ihan samaa vielä mieltä. Yksi tärkeä kysymys on vielä jäljellä. Joo, ne samaa mieltä siitä, että ihan totta, että tämähän on tietenkin tuo potilaan hyvän hoidon ja sen jatkumon kannalta erittäin kriittinen kysymys, että saa sitä lääkettä, mitä hän siihen omaan sairautensa tarvitsee. Ja meidän lainsäätäjien tehtäviä on tietenkin mahdollistaa se niin, että se ei ainakaan ole siitä kiinni, että laki tai joku muu tämmöinen byrokratia ja sen estää, että tässä mielessä kyllä varmaan ollaan kaikki samaa mieltä, että olipa se sairaala pieni tai iso tai missä päin Suomea sitten potilas, niin hän saa sen hyvän laadukkaan hoidon ja sitä lääkettä, mitä hän tarvitsee. No, ihan lyhyesti vaan, eduskunnassa toimii Maksa Munuais- ja elinsiirtopotilaiden tukiryhmä, jonka puheenjohtajana on saanut toimia. Ja siellä on hyvin aktiivisia ammattilaisia monelta terveydenhuollon alalta. Ja siellä muun muassa ollaan selvitelty näitä, minkälaisia systeemejä on muissa, muun muassa Pohjoismaissa. Ja ajatus kyllä on, niin kuin tässä on tullut jo esille, että tähän tarvittaisiin retuseerausta, eli oikeasti tämän järjestelmän nimenomaan näiden lääkkeiden saamisen suhteen, mitä tulee sairaalasta, sairaala-apteekista, mitä joutuu missäkin tilanteessa itse hankkimaan, niin siihen tarvitaan todella uudistusta. Näin juuri se on. Itse asiassa on sairaalan riski antaa sitten sille potilaalle. Potilaan sehän oma lääkkeensä. Itse me ollaan noudatettu sillä tavalla, että
potilas voi tuoda lääkkeen ja se voidaan annostella myös sairaalassa. Monia lääkkeitä on sen kaltaisia, että mahdollisimman yksinkertaisia prosesseja, siinä säästetään kustannuksia, joku kuitenkin juoksee sen lääkkeen perässä. Se, että uusien lääkkeiden niin kuin arviointiin, niin meidän pitäisi mennä entistä enemmän yhteiseurooppalaisen tai ainakin yhteispohjoismaisen järjestelmään. Meillä on pohjoismaisen samankaltainen ympäristö ja itse niin kuin luottaa entistä enemmän nyt niin kuin uusien hoitostrategioiden niin kuin toteutus Suomessa viivästyy sen takia, koska ei saada lupaa näihin. Että tämä on niin kuin valitettava asia. Meidän täytyy katsoa koko tämä lääkehoito, luvitus ja sitten myös niin kuin hintamäärittely uudestaan kyllä jatkossa. Tuon suolistusyövän osalta siis nimenomaan veritesti on 10 euroa, mutta sitten kolonoskopia on. Se on siellä muutama 100 euroa, kuinka paljon niitä tehdään ja sehän ei ole mukana tässä. Että siinä mielessä syöpä järjestöt on ihan oikeassa ja se, että kyllähän tässä nyt tarvitaan sitten sitä perusterveydenhuoltoa todella sinne riittävän herkät korvat sen potilaan niin kuin oireita ymmärtämään. Että siellä saattaa olla jotakin tämän kaltaista niin kuin taustalla, että pitää ryhtyä toimenpiteisiin ja se veritestihän on yksi sitten jo seulontamenetelmä silloinkin, kun on epäily siitä olemassa. Se, että muistaakseni 5-10% veritesti positiivisista, niin kolonoskopoidaan. Hetkinen, ja kun niitä on sen verran, siis positiivisia on 5-10%, jotka täytyy kolonoskopoida, näin juuri. Sitten Outi ja sitten Tuula. Joo, kiitos. Nämä on tietysti nämä hintalaput on meille poliitikoille tosi tärkeitä, että sitten jos ollaan hallitusneuvotteluissa ja esimerkiksi hallitusneuvotteluihin kirjataan, että laajennetaan seulontoja jonkun tietyn syövän kohdalla tiettyihin ikäryhmiin vaikkapa, niin sillä pitää sopia sitten hintalappu, joka on sitten siellä hallitusohjelman siellä liiteosassa. Eli siinä mielessä kaikki se informaatio, mitä niinku teiltä voi tulla meille päättäjille, niin se on tässä kohtaa tietenkin ihan hirvittävän tärkeää ja todella arvokasta. Ja niinku kiitän kaikesta siitä informaatiosta, jota itse olen saanut tämänkin vaalikauden aikana syöpäjärjestöiltä. Ja mitä tulee niinku näihin lääkekorvauksiin, niin varmasti siis Sari ja Martti tuossa edellä puhuu ihan viisaita ajatuksia siitä, että miten tämä on oma prosessinsa, tämä uusien lääkkeiden ottaminen niin kuin korvattomuuden piiriin. Se, missä me voitaisiin varmasti päättäjät niin kuin tehdä enemmän, on, että nopeutettaisiin sitä prosessia jollakin tavalla, esimerkiksi resurssoimalla sitä paremmin. Mutta sitten pääasiahan on tietenkin niin kuin kansalaisten näkökulmasta se, että ihmiset olisivat yhdenvertaisessa asemassa keskenään, että meillä ei olisi ikään kuin poikkeavuutta siinä, että millä perusteella lääkkeiden korvattavuudesta tai mahdollisuudesta käyttää jotakin lääkettä tietyssä sairaudessa, niin minkälaiset kriteerit on. Että siitä meidän niin kuin päättäjien pitäisi myöskin huolehtia, että yhdenvertaisuus toteutuu. Ja tässä tietysti se, että korvaukset esimerkiksi on Suomessa monilta osin keskitetty Kelaan, niin se on yksi asia, joka edistää yhdenvertaisuutta ja siitä on itse niin kuin halukas pitämään jatkossakin kiinni. Mutta jotta saataisiin nyt sitten jotain tämmöistä poliittista eroa niin kuin meidän välille, meidän puheet alkaa muistuttaa toisiamme, kun useimmat meistä on ollut pitkään sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäseninä, eli me ollaan saatu se sama informaatio substanssin näkökulmasta. Mutta jotta se tulisi sitten tätä poliittista eroa, niin yksi mikä on hirveän tärkeää, kun puhutaan näistä lääkkeistä ja niiden korvattavuudesta, on lääke- ja matkakulut, niiden kustannukset ja se oma vastuu. Ja me vihreät kannatetaan sitä, että lääke- ja matkakorvaukset ja muut sosiaali- ja terveyden ikään kuin kustannukset yhdistettäisiin. Tulisi yksi yhteinen maksukatto, joka sitten olisi nykyistä pienempi se omavastuu muille, pienempi se omavastuu sille pienituloiselle. Ja me ollaan oltu todella niin kuin järkyttyneitä siitä, että istuva hallitus nyt on poistamassa tämän niin sanotun välikaton terveyskeskusmaksuista, että se tulee kymmenkertaistamaan siis pienituloisen ihmisen vuosittaista omavastuuta ja se on musta aivan käsittämätöntä, että miksi sellainen esitys on tuotu eduskuntaan ja toivon, että kun sen lakiesitys nyt siltä osin on perustuslakivaliokunnassa, niin toivon, että se kaatuu, että mielestäni ei voida niin paljon yhdenvertaisuutta
tai eriarvoisuutta lisätä kerralla, kuin siihen esitykseen sisältyy. Ja tähän kohtaan Tuula vastaa yleisökysymyksiin ja sitten voi Gallup-johtajan ominaisuudessa vielä ehkä kommentoida sitä, että nyt kun me olemme paljon puhuneet aiheesta ja meillä on paljon erilaisia keinoja, mitä meidän pitäisi nyt tähän syövähoitoon liittyen edistää, niin olisiko tässä sitten myöskin syytä, että tulevalla vaalikaudella meille koottaisi tämmöinen kansallinen syöpästrategia tai jokin muu kokonaisuus, minkä puitteissa sitten kokonaisvaltaisesti lähdettäisiin tätä nimenomaista teemaa lähestymään? No ensinnäkin tähän kysymykseen siitä, että joudutaan näihin hulluihin tilanteisiin, että oletko sairaalassa hoidossa vai avohoidossa ja miten lääkkeet saadaan, miten niitä korvataan, missä Sari taas kertoi tämän, että teki tämän, jota varmasti tehdään hyvin paljon, että otetaan sitten sairaalaan, koska se tulee sille ihmiselle edullisemmaksi, niin näistä pitää päästä eroon. Tästä on puhuttu vuosikaudet. Mä panisin kyllä tähän sote-uudistukseen sillä tavalla, että kun saadaan semmoinen järkevä sote-uudistus, eli suuremmat sote-alueet, niin siellä pystyttäisiin sen puitteissa myös nämä asiat, tämä lääkehuollon ja korvattavuuden ja nämä kaikki ja matkakustannukset saamaan sinne samaan piiriin, jolloin niin kuin tavallaan vastuu näistä asioista on sillä samalla rahoittajalla, jolloin se alkaa niin kuin katsella tätäkin järkiperäisemmin kuin mitä se lopputulos on, kun on Kelaa ja on sairaanhoitopiirit ja on kunnat ja niin edespäin. Et kyllä, että sekään ei ole helppo yritelmä, mutta se on ratkottavissa. Tämä on varmasti paremmin ratkottavissa helpommin kuin tämä koko sote- ja maakuntauudistus. Mutta katsotaan, mitä tuolta talosta. Mä olen samaa mieltä, haluan korostaa sitä, että Outin kanssa, että se, että ihmisillä ei pidä olla esteitä sinne hoitoon pääsyssä ja maksut on yksi este. Ja niitä ei pidä nostaa. Meillä on OECD-maittenkin tasolla niin tosi korkea tämä kansalaisten yksilöiden maksuosuus ja sitä ei voi kasvattaa enää. Et kyllä se vaan niin on, että nämä pitää tästä yhteisestä potista rahoittaa nämä kulut ja kustannukset. Mutta sitten tähän kysymykseen siitä, että tarvitaanko kansallinen syöpästrategia. Minun mielestä sellainen olisi perusteltua tehdä nyt, kun tässä on edetty hyvin. Kiitos hallitukselle myös, että sitä on viety eteenpäin. Se on hyvä. Tämä rakenteellinen kuvio, tämä osaamiskeskukset, syöpäkeskus. Mutta sitten ihan kaikkeen tähän seulontoihin, ennaltaehkäisyyn, hoitoihin, niin kyllä sille olisi tilausta. Sellainen varmasti olisi paikallaan. Mutta kaiken kaikkiaan, niin kun puhutaan nyt syövästä, meillä on muita diagnooseja, sairauksia ihmisillä, niin sen peruskuvion pitää olla sujuva. Ja siinä tämä erityistaso ja perustason yhteen toimivuus on ihan olennainen. Se, että ihmistä ei niin kuin pallotella ja että sitä osaamista on myös riittävästi siellä perustasolla. Meidän väestö ikääntyy ja tässä suhteessa niin kuin siellä pitää olla niitä lääkäreitä ja hoitajia, jotka osaa ne oireet varhaisessa vaiheessa tunnistaa, että kun vatsa remppaa ja turpoilee ja niin edespäin, niin pitäisi kyllä päästä sinne seulontaan. Mä tiedän lähipiiristä kokemusta, että eipä näin ole tehty, mutta ja näin ei voi olla. Et se on niin kun, se on asia, johon meillä pitää kiinnittää. Muissa maissa on paljon sujuvammat tässä suolistosyöpäjutussa niin systeemeitä ja tosin on siellä kyllä sitten erilaiset rahoituksetkin taustalla, mutta kaiken kaikkiaan niin syöpä tulee lisääntymään, meidän pitää ennaltaehkäistä sitä, me tarvitaan syöpästrategia, että me ollaan varauduttu tähän ja meidän pitää resurssoida tutkimus ja toiminta ja hoidot sillä tavalla, että kansalaiset saa sen yhdenvertaisesti tässä maassa. Kiitos. Sitten Gallup kakkoselle siihen keskelle. Mä ollaan liikuttavan samaa mieltä Tuulan kanssa tästä asiasta ja mä haluaisin sen sanoa, että mä jaan tämän tavoitteen tästä niin kuin yhtenäistä terveydenhuollon kokonaisuuden maksukatosta. Mutta silloin kun me 3 puoletta oltiin hallituksessa, niin me yritettiin katsoa, pystyttäisikö me tämän lääkkeiden, sairaalapäivämaksujen, erilaisten niin kuin kuljetukseen liittyvien kustannusten osalta viemään sitä yhdeksi kokonaisuudeksi. Ja oikeastaan siihen vähän minkin Outi viittasi, niin myöskin tähän, että missä portaissa esimerkiksi nämä maksut toteutuu, niin se ei tule olemaan mikään hirveän helppo harjoitus. Ja sen takia tavallaan sellaista lupausta, että mun puolueeni sanoisi, että mä tämä hoidetaan, niin mä en pysty tässä tekemään, koska se on oikeasti äärimmäisen vaikea asia. Mutta samaa mieltä siitä, että kun me saadaan laajemmat sote-alueet,
olipa niiden nimi mikä tahansa. Niin silloin meidän on mahdollista tarkastella sitä hoidon kokonaisuutta myöskin sit prosessin näkökulmasta ja siitä ihmisen niin kuin siitä maksamasta kustannuksesta ihan eri tavalla. Ja nämä on nyt vaan niitä asioita, että tämä pitää saada aikaisekseen. Ja mä oon niin kuin todella surullinen siitä, että me ollaan nyt 14 vuotta tehty sote-uudistusta. Ja jossakin kohdassa meidän pitää saada joku päätös tehtyä. Ja mä oon surullinen siitä, ihan nyt ottamatta niihin sisältöihin kantaa, mutta meillä on tilanne terveydenhuollossa, jossa meillä järjestelmä ei miltään osin oikeastaan enää vastaa meidän perustuslain vaatimuksia. Ja se perustuslain neulansilmä on nyt niin kapea, että sieltä ei tunnuta mitään mallia saavan ulos. Ja tämä on tavallaan sellainen asia, joka niin kuin mun mielestä on meidän yhteinen huoli parlamentaarisesti myöskin, että meidän pitäisi katsoa se, että jossakin kohdassa vain on niin kuin välttämätöntä pystyä tekemään jotain, eikä antaa asiantilojen huonontua koko ajan tuolla kentällä. Sitten Martille. Joo, kiitos. Maksukatosta on aivan samaa mieltä Outin kanssa siinä. Ja sitten täällä tuli Tuulalta myös kommentti tästä. Siis ollaan aivan, 1600 euroa on aivan liian paljon. Se, nyt tietysti tämä rahoitus, miten sitten nyt lasketaan, tällä hetkellä noin 5% kansalaiset itse maksavat sitten kokonaisuudessaan terveydenhuollon rahoituksesta. Jos sitten valtion ja sitten tällä hetkellä vielä kuntien ja sitten kansalaisten rahoitusta, niin kun väännetään toisen asentoon, niin sehän on, se on poliittinen päätös. Ja tämän kaltaisia niin kun ratkaisuja me tarvitaan. Nyt sitten nostetaan kissa pöydälle ja tutkitaan, minkälainen se kissa on, ja tehdään sitten siitä ne tarvittavat toimenpiteet. Ja minusta nyt tämän kaltainen niin kuin toimintamalli, jossa nyt sitten arvioidaan, kokeillaan, niin se on kuitenkin tämän hallituksen niitä uusia ajatuksia. Siinä esimerkiksi nyt sitten perustulokokeilut ja monet muut sitten siinä, jolloin niin kuin katsotaan niin kuin ongelmakokonaisuutta yhtenä ja ratkaistaan se. Se, että meillähän on aika lailla jo kansallinen syöpästrategia, jos sanotaan näin siellä käytännön tasolla. Ja siinä on keskeisessä roolissa ovat erikoislääkäriyhdistykset, jotka yhdessä sitten lääkäriseudan Duodecimin kanssa tekevät hoitostrategioita, käypähoitosuosituksia erilaisiin sairauksiin. Ja ne, että miten ne jalkautetaan sitten yhdenmukaisesti koko maassa, se tarvii niin kuin nyt yhteenvetoa näiden osa-alueiden osalta. Sitten vihreille, jotka ovat vielä edellä. Toi noin, niin mitäs mieltä Outi on? Vihreät todennäköisesti voittaa vaalit ihan pystyyn, ainakin gallupien perusteella, niin mitäs mieltä te olette strategiasta? No, katsotaan miten vaaleissa käy, mutta kyllä todellakin, niin kyllä Suomi tarvitsee syöpästrategian, ja siihen on hyviä syitä tässä tullut esille tunnin aikana, että monella tavalla kyse on sairaudesta, jonka diagnoosit lisääntyy koko ajan, meillä väestö ikääntyy, meillä on suuret hyvinvointiterveyserot valtakunnallisesti, tarvitaan myöskin sitten tämmöistä niin kuin valtakunnallista ohjausta, meidän pitää kaventaa terveyseroja kansalaisten välillä ja niin edelleen, että kyllä mä koen, että tähän on hyvät syyt ja myöskin sitten tästä talouden näkökulmasta, niin jos meillä olisi kansallinen syöpästrategia, niin se säästäisi varmasti yhteiskunnan varoja, joita voitaisiin sitten kanavoida sinne niin kuin hoidon laadun parantamiseen ja ennaltaehkäisyyn. Kiitos. Ja sitten Katja. Mäkin siis kannatan tämmöistä syöpästrategiaa ja ennen muuta mä kannatan myöskin sitä, että me saadaan tällaisia laatuun perustuvia, myöskin diagnoosikohtaisia välineitä, joilla me voidaan arvioida laatua. Kiitoksia, ja ensin sanon sen verran tuohon, että kun Outi totesi, että näitä poliittisia eroja, että myös Vasemmistoliitto on kyllä esittänyt tätä yhtenäistä maksukattoa kaikissa vaihtoehtobudjeteista ja sen lisäksi myös terveyskeskusmaksuista luopumista koko maassa juuri sen takia, että se perusterveydenhuolto on niin tärkeä, mutta siellä se ongelma on se jonotus, että jos ei ole se päivystysluontoinen tilanne, niin sitten liian pitkät on ne jonot sitten sinne perusterveydenhuoltoon, että siinä me jaamme kaikki varmasti ihan saman huolen. Mutta totta kai myös me kannatamme tämmöistä syöpästrategiaa, koska se on tietysti hyvin tärkeää, että kootaan
strategian muotoon, mutta mikä vielä tärkeämpää, että se ohjaa meidän poliittista päätöksentekoa myös kuntatasolla, maakuntatasolla että valtakunnan tasolla. Eli se on myös työkalu niille, jotka eivät välttämättä muuten ole niin asiantuntijoita, että kun minäkin tulen kaupan puolelta, että ei ole niin kuin itsellä lääketieteellistä koulutusta, mutta kuitenkin olen sellaisessa roolissa, että joudun monista määrärahoista olemaan päättämässä ja myös niiltä ennaltaehkäisevistä toimista, jotenka tarvitaan tämmöinen työkalu, joka sitten ohjaa sitä poliittista päätöksentekoa ja todellakin, että se myös sitten otetaan käyttöön. Huomenna on itse tuolla potkukelkkailemassa hyväntekeväisyystempauksessa, jossa Sylvä ry:lle lasten syövän hoitoon varoja kerätään tuolla Raahessa. Ja mun mielestä nämäkin on tosi tärkeitä tapahtumia tilaisuuksia, että pidetään sitä tietoisuutta, josta puhuttiin, niin yllä ja puhutaan avoimesti, jotta ihmiset osaisivat itse hakeutua ajoissa hoitoon, mutta myös saisivat sitä tärkeää vertaistukea. Kiitos. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin Sari vielä ja sitten siirrytään lounaan puolelle. Kiitos paljon. Kyllä kansallinen syöpästrategia ilman muuta tarvitaan yhtenäisiä kriteereitä, tarvitaan tasavertaista potilaiden kohtelua ja niin edelleen. Tässä nämä yhtenäiset maksukatot on monen kertaan mainittu. Se on meilläkin vaihtoehto budjetissa ja monen kertaan jo aiemminkin sitä esille nostettu. Tässä tuli esille, että se on edellisellä kaudella hyvin vaikeaksi todettu, mutta sanoisin niin, että vaikeat asiat on tarkoitettu ratkaistaviksi. Se, mikä tämä minun ensimmäinen kauteni kansanedustajana on osoittanut, että ongelma on pitkälti ollut, että liian suuria mammuttimaisia kokonaisuuksia nivotaan yhteen. Et yritysmaailmassakin sanotaan, että vaikka olisi kuinka iso ja monimutkainen haaste, niin kun se pilkotaan riittävän pieniin ja viedään sillä tavalla etapeissa eteenpäin, niin se on mahdollista tehdä. Tässä sanottiin poliittisten linjausten eroista. Sanoin ennen viime vaaleja ja sanon nytkin saman, että itse näen, että eduskuntaan tulisi saada enemmän ihmisiä, jotka keskittyvät substanssiin, asioihin, vähemmän politikoijia, koska silloin, jos keskittää enemmän substanssiin ja itse niihin asioihin ja ollaan valmiita tekemään yhteistyötä, niin mä väitän, että tuosta talosta saadaan silloin paljon enemmän ja parempaa tulosta ulos. Silloin, kun sinne menee politikointia enemmän, niin tahtoo olla, että ne tärkeät asiat sitten jää jalkoihin. Ja siinä mielessä toivon, että ketkä tahansa tuolla päättäjinä ensi kaudella on, niin siellä olisi paljon sellaisia, jotka on valmiita yhteistyöhön, mutta keskittyvät ennen muuta niihin substanssiin ja asioihin ja niiden ratkaisukeskeisesti niiden eteenpäin viemiseen. Paljon kiitoksia paneelisteille osallisuudesta ja yleisölle paikallaolosta. Annetaan vielä paneelisteille suuret aplodit ja toivotaan onnea vaalikentille. Oliko nyt niin, että kaikki on ehdolla? Onko Martti ehdolla? On. No niin, loistava. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja kiitos tästä aamupäivästä. Ja nyt tuolla olisi lounasta tarjolla, niin olkaa hyvät ja siirtykää lounaalle. Ja kiitos paljon kaikille.